No mulla oli semmoinen kokemus tulee ensimmäisenä mieleen, kun silloin kun sain Asperger-diagnoosin ja oli niin lähihoitaja-opinnot ja valmistunut, niin silloin se ei tullut niin opintojen aikana, mutta tuli silloin sieltä lääkäriltä palaute, että autismin kirjolainen ei voi olla lähihoitaja, että pitää etsiä autismin kirjolaiselle sopiva ammatti. Ja se oli itselle semmoinen paikka, että sillä sekunnilla minun ammattitaito romuttu, kun minun papereihin tuli merkintä Aspergerista. Ja siitähän minä lähdin sitten sinne ammattikorkeakouluun opiskelemaan energiatekniikan insinööriksi, koska Google kertoi, että Aspergerit ovat hyviä insinöörejä. Esimerkiksi sähköopin kurssilla oli tentti kyllä ei muodossa. Ja ne on autismin kirjalaisille tosi vaikeita ne kyllä ei kysymykset, koska ne ei ole tarpeeksi tarkkoja. Ja mä sen repuutin sitten kerran vaikka kahdesti ja sitten mä menin sille sähköopin opettajalle, että hei, että opetussuunnitelmassa lukee, että voi saada suullisesti tämän tenttiä. Että mulla pitäisi saada esittää tarkentavia kysymyksiä. Ja se nauroi se opettaja päin naamaa, että hän ei ole eläessään suullista tenttiä pitänyt eikä pidä. Ja se kurssi ei ikinä sitten mennyt läpi. No jos lähdetään niinkin kaukaa kuin lukio-opinnoista, niin kuulin ensimmäisenä vuonna lukiossa, että rehtori oli keskustellut opettajien kanssa, että niin pitäisiköhän me rakentaa hissi, kun oli 4 kerrosta portaita ja liikkuminen alkaa olla enemmän ja vähemmän huonompaa, että sitten jossain vaiheessa tuli pyörätulikuvioihin, että sitä ennen olin kävellyt kuitenkin, niin sitten oli päätynyt siihen ratkaisuun, että joo, ei me yhden oppilaan takia tarvita hissiä tänne rakentaa, että se on kuitenkin niin kallis investointi. Ja sitten päästään vähän pitemmälle, niin sitten ammattikorkeakoulussa liikunnanohjaajaksi opiskelin, niin siellä sitten opinto-ohjaaja sanoi, että niin, että kun kävin kysymässä, että voisiko näille tunnille tehdä jotakin, että kun olen istunut siellä 2,5 vuotta reunalla ja katsonut, kun toiset liikkuu, että olisiko nyt minunkin aika päästä jo liikkumaan, että minut on kuitenkin niin kuin otettu tänne kouluun. Niin sitten tuo opinto-ohjaaja sanoi, että niin, mutta kun tämä koulutus on tehty käveleville. Meillä oli ammattikorkeakoulussa opiskeli liikunnanohjaajaksi, niin siellä oli yleisurheilukurssi, jossa meillä oli sitten aiheena moukariheitto. Ja me menin sitten sille opettajalle, että en ole koskaan ketään pyörätuolin käyttäjää nähnyt heittävän moukaria, että mitenkä niin ajattelit. Joo, sinä voit ottaa tuon lasten moukarin. Ja kyse ei ollut siitä moukarin painostamaan siitä, että minä en pysty tekemään sitä liikettä, kun en pysty nostamaan käsiä pään yläpuolelle yhtä aikaa. Saatikka sitten, että minä haluaisin nähdä, että miten se sulla riittää kädet siihen, että sä pyörität sitä moukaria ja sitten toisille pyörit ympyrää, että saat vauhtia sille. Että sitten se päättyi sillä lailla, että mä olin taas sillä reunalla kattelemassa, kun toiset tekee. Yksi isoimpia esteettömyyden muotoja on myös se aistiesteettömyys autismin kirjolaisilla. Että kun sitä aistikuormitusta tulee joka paikasta, on kirkkaita valoja, on kovia ääniä, humisee vaikka patteriluokkahuoneessa ja käytävältä kuuluu koputusta ja nykyään kun on niitä videotykkejä, niin ne humisee ja luokkakaverit pölisee siinä vieressä ja saattaa olla epämukavat vaatteet päällä, jos ei ole ne yhdet ainoat lempivaatteet ollutkaan kuivana tai puhtaana ja näin, niin se on se kuormitus koko aikasta. Se on aivan hirveän valtavaa ja varsinkin pieni lapsi, niin ei se osaa sitä sillain sääjellä aikuinen pystyy vähän sen, mäkin otan aina ensimmäisenä kengät pois, koska mulla on tosi aistiyliherkät jalat. Tai sitten kun menen luokan eteen puhumaan, niin sammutan ne etuvalot, koska mä en muuten kestä sitä tilannetta. Niin lapsi ei osaa sitä sääjellä, niin siinä kohdassa se aikuinen voi tulla apuun ja taas kysyä, että häiritteekö sua tuo kirkas valo, pystykö sä olemaan siinä patterin vieressä, kun se humisee. Ja lapsi kyllä osaa vastata ja ihminen osaa vastata. Ja tosiaan se ruokala-esimerkki on kans niin täydellinen esimerkki siitä aistikuormituksesta, että kun on siinä hihnastolla on niitä kylmiä ja lämpimiä kohtia ja sitten ollaan sillit purkissa kaikki siinä jonossa, ihmiset koskee toisiin, tulee lisää sitä kuormitusta iholle ja sitten se ruoka vielä tuoksuu jollekin ja siellä on niitä valoja ja se meteli on ihan järkyttävää ja sitten kun sä saat sen siinä kauheassa kuormituksessa sinne pöytään kannettua, niin suomalaisillehan ruokailu on sosiaalinen tilanne, mikä on minun mielestä aivan kamalaa. Koska ethän sä siinä aistikuormituksessa enää, miten sä voit enää olla sosiaalinen ja kun sulla ei ole niitä samoja sosiaalisia taitoja kuin niillä muilla.
Ne on autismin kirjalaisille tosi haastavia, koska me ei hahmoteta niitä tiloja muutenkaan. On se hieno sana heikkosentraalinen koherenssi, eli ei hahmoteta isoja tiloja, isoja kokonaisuuksia, vaan hahmotetaan niitä pikkuosia siellä, niin kuin vaikka tässä huoneessa tuolla on pistorasia ja tuolla on tuo verho, mutta tämä on muuten tosi haastava. Täällä on niin paljon kaikkia pientä esimerkiksi. Niin ne voi olla niin vaikeita, että autismin kirjoilla ne lammaantuu ihan toimintakyvyttömäksi, että se vaan seisoo siinä ison tilan ovella, kun ei osaa liikkua, ei tiedä mihin mennä, mitä tehdä. Tai sitten hahmottamisen juttuista, kun tuli mieleen, niin ihan asioita on just tämmöinen hahmottamisen esteettömyys. Vaikka se, että portaissa olisi ne viivat, mistä näkee, mihin se porras loppuu ja mihin se seuraava alkaa. Yksi minun tavoite on kyllä sekin, että ei kauheasti traumoja jäisi opiskelijalle. Että itsellä kun on vielä se 12 vuoden koulukiusaamistausta, niin jos vaikka olisikin suorittanut opinnot, mutta jos ne on mennyt haastavasti tai niin on ollut pahasti kiusattu, niin voi olla, että ei enää halua jatkaa eikä lähteä eteenpäin. Että siksi minusta just näistäkin asioista puhuminen on tärkeää. Ja sitten mä itsekin alkoin uskomaan pikkuhiljaa siinä yläasteen alussa, ala-asteen lopussa, että totta mä oon ansainnut sitten tämä. Meillä oli siis tämmönen, onko se nyt hämähäkiverkko vai whatever se nimi onkaan, mutta piti ylittää jokaisen opiskelijan, oli siis semmoinen verkko, mistä jokaisen opiskelijan piti mennä eri reiästä läpi eikä saanut osua siihen naruun. No sitten kysyttiin heti ensimmäisenä, saako pyörätuolia käyttää hyödyksi, niin opettajan vastaus oli, että saa. No sitten pistettiin isoin kaveri meidän ryhmästä, niin se meni ensimmäisenä pyörätuolien apua käyttäen sieltä korkealta yli. Ja niin minut pistettiin pienimmästä välistä, sitten nostettiin ilmaan ja siellä oli kaverit vastassa, että siihenkin joutui vähän niin kuin valmistautua, että hei kaverit nyt ette saa sitten tiputtaa minua maahan, että sattuu, mutta eikä tiputtaneet, ottivat kyllä hienosti kiinni. Ja meillä muutenkin opiskelijaporukka, niin ilman opiskelukavereita niin en olisi sitä koulua käynyt läpi, että oli kyllä niin mahtavaa porukkaa, että se auttoi jaksaa siellä hankalina päivinä. Mä tulin näistä ryhmätöistä mieleen, ne on kyllä myös autismin kirjalaisen painajaista. Monesti kysytään, että pitääkö pakottaa ryhmätöihin, kun ne on nykyään niin muotia kaikki, että tehdään ryhmässä sitä ja tätä ja tuota. Niin taas voi kysyä siltä ihmiseltä itseltään, mutta minä olen kyllä lähtökohtaisesti sitä mieltä ja uskon, että yleensä autismin kirjalainen kieltäytyy ryhmätöistä, koska ei ole niitä sosiaalisia taitoja, niin se on tosi hankala tehdä, että mieluummin tekee sillain, että sopii, että nyt sä teet tästä työstä tämän osan ja saat tehdä sen ihan itsenäisesti ja rauhassa, koska silloin se autismin kirjalainenkin pystyy suoriutumaan, kun siitä puuttuu se ryhmätaitojen osaaminen, että tavallaan sosiaalinen taito ei ole niin isossa roolissa silloin siinä, kun sä saat itse tehdä jonkun sulle määrätyn rajatun osan jostakin ja tuoda sen sitten itsenäisesti vaikka ryhmään tai ihan esittääkin ihan yksin tai tehdä sen alusta asti yksin. Autismin kirjalaisella on monesti toiminnanohjauksen haasteita, eli ei osata suorittaa monimutkaisia toimintoja tai sitten on tosi lyhyt työmuisti. Eli voi olla vaikka työmuistin kohdalla, että jos on joku lista ohjeita, että teet tämän mukaan, niin voi olla, että sä muistat sen ensimmäisen ja viimeisen ja et mitään siitä väliltä. Eli silloin se toiminta pitää pilikkoa oikeasti paljon pienimpiin ossiin ja tehdä selkeämpiä ja lyhyempiä niistä työskentelyohjeista esimerkiksi. Ja sitten toiminnanohjauksen ongelmissa voi ihan näkyä perusarjen toiminnoissa, että tiedän yhden ihmisen, joka osaa tehdä siltoihin luijuuslaskelmia, mutta ei osaa keittää kahvia. Ei riitä toiminnanohjaus siihen kahvinkeittoon esimerkiksi. Ja itse tunnustan lähäriopinnoista, niin kaikista vaikeimpia oli just semmoiset katetroinnit ja haavahoidot ja kaikki tämmöiset, jotka vaatii sitä työmuistia ja toiminnanohjausta. Onneksi niitä on saanut työssä niin paljon tehdä ja harjoitella, että pikkuhiljaa sujuu. Mutta että
tosi paljon autismin kirjolaiselta semmoiset, että silloin oikeasti pilikkoa pikkuossiin, vaikka tehdä yksi suoritus siitä, kun saa kaajat veen kahvinkeittimeen, siitä vaikka tehdä se yksi suoritus. Ja toinen suoritus onkin sitten se, kun sä mittaat sinne höystöt. Eli kun sä pilikot niitä pienempiin ossiin, niin silloin myös sitä toiminnanohjausta tarvii vähemmän. Auttaako kuvat? Joo, tosi moni käyttää kuvia. No itse on ainakin auttanut niissä haastekohdissa se, että niin on nähnyt sen omassa päässä ja sen lopputuloksen, että tähän pyritään ja tämä on se niin maali. Ja ne vaiheet sinne, että päästään alusta maaliin, niin on jokaisella erilaiset, että on niitä ylämäkiä ja alamäkiä, mutta silti niin on todennut sen, että hei, haluan tätä asiaa niin paljon, että mä haluan tehdä tämän loppuun ja suoritua tästä, että me pääsen eteenpäin ja tekemään niitä kivoja asioita tulevaisuudessakin. Että niin just joku koulutusasiat, niin ei ollut kauhean helppoja, että meillä opinto-ohjeessa sanoi lukiosta, että joo, ei sinusta ole lukioa. Ja sitten mä vaan niin kuin päätin, että no, minäpä näytän, että minusta on lukioon. Että ei niin kuin kannata ihan kaikkea aina uskoa, mitä ne ensimmäisenä sanoo, että voi mennä sinne. Ja ylipäätään, kun on aina mennyt sinne, minne on halunnut, eikä sinne, minne muut käskee. Niin se on ollut myös semmoinen iso asia, mikä auttaa vielä tänäkin päivänä, että myöskin työelämässä, että niin kun haasteetta voi selvitä, kun menee vaan askel kerrallaan niitä kohti. On tuossa samaa mieltä. No mulla on auttanut kans semmoinen niin oma sisukkuus ja oma päättäväisyys, että minä näytän kaikille. Ja silloin varsinkin, kun lääkäri sanoi, että autismin kirjolainen ei voi olla lähihoitaja, niin sitten tuli semmoinen, että no katsotaanpa joku päivä. Olen kyllä näyttänyt kaikille, että mä pärjään ja pystyn ja kykenen. Ja sillä koulumaailmassa mua auttoi sitten paljon niin ammattilaiset. Mähän olen päätä sairastanut 8-vuotiaasta asti ollut mielenterveyspalvelujen käyttäjä, niin sieltä on niin tullut se ammattilaisten tuki ja apu, mitä ilman mä en olisi tässä. Ja aikuisiällä sitten isä ja isän vaimo on ollut kyllä semmoisia, iska ja mamma, että ne on minut pelastanut monelta asialta. Olkaa ennakkoluulottomia ja eläkää olettako ihmisen puolesta. Aina voi kysyä, se monesti unohtuu, että voi kysyä. Sä voit kysyä, miten sä hahmotat jonkun asian, miten sä näet jonkun asian, miten sä ymmärrät jonkun asian. Kysyminen ei yleensä tee mitään pahaa. Te kysykää ja olkaa avoimin mielin. Äläkää tuijottako diagnooseja tai erityispiirteitä, koska ne ei oikeasti kerro mitään. Ja niin kuin vaikka itsekin olen lähihoitaja, vaikka on autismin kirjon ihminen ja on niitä sosiaalisia vaikeuksia, mutta se ei siltikään ole este lähihoitajan työlle. Eli oikeasti kannustakaa ihmisiä kokeilemaan ja yrittämään. Ja jos se ihminen siitä kaatuu tai kompuroi, niin sitten tuetaan pystyyn ja mietitään, että mitä seuraavana. Mutta diagnoosi tai piirteet ei ole este. No oikeastaan voisin tuohon jatkaa sitten vielä sen lisäksi, että nähkää se ihminen eikä sitä apuvälinettä tai tapaa, millä se liikkuu. Minun lempilause on, että ollaan ihmisiä ihmiselle, koska me kaikki ollaan ihmisiä. Oli meillä mitä diagnooseja tai apuvälineitä tai omia piirteitä tai outouksia, niin me ollaan kuitenkin kaikki ihmisiä. Ja sitten niin kuin se ihminen itse on paras asiantuntija omassa elämässään, että ei teidän tarvitse tietää kaikkea, kuten voitte kysyä. Kyllä.